hyvät vapun juhlijat. Minun ei ole koskaan tarvinnut juhlia vappua pyhän valpurin kunniaksi tai vanhojen tapojen muistoksi pyytämältä pyhältä siunausta pellon runsaiksi antimiksi. En ole myöskään koskaan suunnitellut polttavani kokkoa, soittelevani torvea tai kelloja pahojen henkien karkottamiseksi. En ole myöskään matkinut 1800-luvun ruotsalaisperinteitä ja ottanut kevättä vastaan yltiöpäisesti syöden tai juoden. Ja koska nuo opiskeluajatkin tuntuvat jo olevan kaukana takanapäin olevaa elämää, niin olen jättänyt tämän kevätriehan nykyisten opiskelijavappua juhlivienkin kontolle. Nykyään opiskelijoiden omaksumasta perinteisestä porvarillisesta kevään vastaanotosta tuntuu jääneen jäljelle vain se, että sekä oikealla että vasemmalla kallellaan olevat opiskelijat mahtuvat nykyään yhdessä luomaan kosteita perinteitä. Ennen ylioppilaiden ja työväen vappu pidettiin erikseen. Yhteistä taisi olla vain simatarjoilu raittiusliikkeen aikaan. Kun noin 30 vuotta sitten vappua ruvettiin liputtamaan, poliittiset rintamat uskoivat, että kansalaisten lähestymistä voisi tapahtua juuri suomalaisen työn merkeissä. Tehty päätös on osoittanut, että vapulle on vaikea löytää sellaista merkitystä, minkä kaikki suomalaiset voisivat hyväksyä. Kyllä silti lähentymistä on tapahtunut. Todellisuudessa porvarillisempaa suuntaa. Merkittävä osa keskiluokkaisista munkinpaistajista ja simanjuojista edustavat nykyään työväestöä. Mutta vaikka lähentymistä onkin tapahtunut vappuperinteiden viettämisessä, silti voidaan sanoa, että siinä missä simanjuonti ja munkkienpaisto nykyään yhdistävät, vapulle annetut ideologiset merkitykset taas erottavat meitä suomalaisia. Meille vasemmistolaisille vapun sanoma ja merkitys ei vanhene minään aikana. Noin 100 vuotta sitten me sitouduimme ajamaan työväen omaa päivää kalenteriin, emmekä me turhaan tänäänkään vietä työväen juhlaa. Työväen vappu ei saa tänäkään vuonna olla pelkkää totutun suorittamista. Maan eri puolilla puheiden pitämistä, marssimista ja lippujen heiluttelua. Työväen vapun juhlinnan tulee aina kummuta syvästä sitoutumisestamme epäkohtien poistamiseen. Ei meitä perinteet niinkään velvoita, vaan ihmisten totinen usko ja luottamus siihen, että me pystymme parantamaan yhteiskunnan epäkohtia ja seisomaan sanojemme takana kovallakin hinnalla. Hyvät kuulijat, edelliset eduskuntavaalit ja sen jälkeinen hallitusaika ovat oivallisesti osoittaneet jälleen kerran, että poliittisilla puolueilla on totta tosiaan eroja. Viime hallituskaudella maamme johdossa tehtiin kaikkien aikojen puhallus, kun keskustajohtoinen oikeistohallitus aiheutti valtavan alijäämän maamme talouteen jakamalla ylisuuria verojen kevennyksiä väärällä elvytyslinjalla. Äänestäjien viesti tuolloin oli selvä: oikeistohallitus menköön menojaan. Oikeiston 126 edustajan enemmistö kutistui viime eduskuntavaaleissa 99 edustajan vähemmistöön. Vaalien jälkeen perussuomalaisia vastuunkanto ja vaihtoehdon tarjoaminen eivät kiinnostaneet. Moni on kysynyt meiltäkin, miksi esimerkiksi sosiaalidemokraattien piti lähteä hallitukseen panemaan maan taloutta kuntoon porvarihallituksen jäljiltä ja tekemään muutosta. On totta, että varmasti olisikin ollut helpompaa jäädä oppositioon huutelemaan vastarannalle. Siellähän se sama keskusta nyt huutelee vastarannalle ohjeita ilman häveliäisyyttä aiheuttamistaan ongelmista Suomen taloudelle.
Aina lohduttaudun sillä, että onneksi kansan muisti on sen verran pitkä, että hevillä ei unohdu, mitä viime hallituskaudella oikeistohallitus sai aikaan. Abraham Lincoln onkin osuvasti todennut, että joitakuita voi huijata kaiken aikaa, kaikkia voi huijata jonkin aikaa, mutta kaikkia ei voi huijata kaiken aikaa. Hyvät kuulijat, ihmisten tarve ja kaipuu oikeudenmukaisempaan politiikkaan on käsin kosketeltavaa. Meitä tarvitaan muuttamaan politiikan suunta. Vain me pystymme yhdessä Vasemmistoliiton kanssa tarjoamaan uskottavan ja luotettavan vaihtoehdon, vasemmistolaisen vaihtoehdon tulo- ja varallisuuserojen kaventamiseksi, aidon kasvun ja työllisyyden lisäämiseksi, heikomman puolustamiseksi ja syrjäytymiseen puuttumiseksi. SDP:n eduskuntavaaleissa esiin nostamat työ ja oikeudenmukaisuus ovat kantaneet lupaustemme mukaisesti. Me emme tule nostamaan keinotekoisesti eläkeikää. Me kannatamme oikeudenmukaisia veroratkaisuja ja nollatoleranssia nuorisotyöttömyydelle. Tällä hallituskaudella talouden vakauttamista ja kaikkea päätöksentekoa ohjaa oikeudenmukaisuus ja tulokset muuten alkavat jo näkyä. Tästä kiitokset kuuluvat tietenkin meidän äänestäjillemme, joiden ansiosta työ- ja oikeudenmukaisuuden linja voitti ja Suomen suunta on nyt käännetty parempaan päin. Jo tänä keväänä olemme pystyneet osoittamaan, että maamme taloutta korjaavat toimenpiteet voidaan muuten tehdä oikeudenmukaisella tavalla. Sosiaalidemokraatit torjuivat talouden vakautuksessa kokoomuksen vaativan 5 miljardin euron ylisuuret ideologiset leikkaukset. Pysyvien vakautustoimien määrä jää 2,8 miljardiin euroon. Näin toimimalla me pystyimme välttämään perusturvan, kuten esimerkiksi eläkeindeksien tai toimeentulon jäädytykset. Oikeudenmukaista on myös se, että sosiaaliturva jätettiin menosopeutuksen ulkopuolelle. Suomessa kun ei ole enää varaa hyvinvointiyhteiskunnan suurempaan alasajoon ja kaikkein heikommassa asemassa olevien hakemiseen tämän kestävyysvajeen maksumiehiksi. Sosiaaliturva myös paranee, sillä työmarkkinatuen aviopuolisotuloista riippuvaa tarveharkinta poistetaan viimein. Ensi vuoden alusta aviopuolison tulot eivät enää vaikuta työmarkkinatuen saamiseen. Oikeudenmukaista on myös se, että suurituloiset on haettu valtion talouden tasapainotuksen maksumiehiksi. Solidaarisuusverot kiristävät yli 100 000 euroa tienaavien ja yli 1 000 000 euron perintöä saavien verotusta. Olemme ensimmäistä kertaa vuosikausiin onnistuneet tällaisen taloudellisen vakautusratkaisun myötä kaventamaan ihmisten tulo- ja varallisuuseroja. Kaiken kaikkiaan talouden menosopeutus jäi paljon kokoomuksen vaatimaa pienemmäksi. Säästöistä kun suurin osa on verojen korotuksia, joista puolestaan suurin osa kohdistuu progressiivisiin veroihin. Sosiaalidemokraattien äänestäjät ja oikeudenmukaisuus voittivat. Mitä lupaamme, lupaamme sen tosissamme. Talous on nyt tasapainotettu oikeudenmukaisella tavalla, eikä Suomen tie ole Kreikan tie. Hyvät kuulijat, markkinatalous on hyvä renki, mutta huono isäntä. Kohtuus alkaa nostattaa päätään myös maailmanlaajuisesti, sillä finanssikriisi ajoi karille globaalin ahneen kapitalismin. Nyt sääntelyä lisätään ja talousjärjestelmää reivataan oikeudenmukaisempaan suuntaan. Tässä tärkeässä osassa on myös rahoitusmarkkinavero, jota Suomen ja Euroopan demarit ovat jo vuosia vahvasti ajaneet. Terveessä markkinataloudessa pankit ja sijoittajat on laitettava vastuuseen ja lainoitetulle euroille
asialle saadaan takuut, kuten kuuluu. Olemme osoittaneet, että näin myös toimitaan, eikä silti ikkunoita Eurooppaan ole laitettu kiinni, eikä Suomea boikottiin. Teemme toimia suitsiaksemme ahneutta. Mutta vappuna on syytä muistuttaa myös siitä epäoikeudenmukaisuudesta, mikä liittyy lisääntyviin, kohtuuttomiin kotimaisiin palkkaeroihin. Kertokaa nyt, miten se voi olla mahdollista, että työntekijä kyllä saa palkkansa työstä, mutta johtaja voi saada palkkaa tai palkkiota jopa työn vastaanottamisesta, työssä pysymisestä ja vieläpä jopa työstä lähtemisestä. Tämä ei kai totta vieköön ole oikein eikä ainakaan oikeudenmukaista. Nyt kotimaassakin tällaiset kuprut ovat alkaneet puhjeta. Palkitsemisjärjestelmien kohtuuttomuuksien paljastuminen on läpivalaissut murheellista ahneutta yhteiskunnan ylimmillä portailla. Hyvä veli -verkosto on jakanut mannaa toisilleen ja kaikki on tapahtunut salassa. Kyllä kohtuullisuus siis on ollut perinteisiä suomalaisia arvoja. Meillä on osattu olla terveellä tavalla nöyriä ja samalla työteliäitä. Meillä sosiaalidemokraateilla on tärkeä tehtävä palauttaa kohtuus takaisin kunniaan. On rakennettava kestävämpien arvojen varaan. Kohtuullisuus, jos mikä on sellainen. Hyvät kuulijat, Henry Ford on osuvasti todennut, että maan kilpailukyky ei ala teollisuushallista eikä tutkimuslaboratoriosta. Se alkaa luokkahuoneesta. Mekin olemme vuosikymmeniä tavoitelleet yhteiskuntaa, jossa koko ikäluokka saa koulutuksen ja työllistyy. Viime kesän hallitusneuvotteluissa tämä pitkäaikainen tavoite, laaja nuorten yhteiskuntatakuu, saatiin nostettua hallituksen kärkihankkeiden joukkoon. Takuu tulee voimaan ensi vuonna ja sen valmistelu on hyvässä vauhdissa. Me siis haluamme, että jokainen nuori pääsee opiskelemaan peruskoulun jälkeen. Nyt tarvitaan sanoista tekoihin siirtymistä. Yhä lähes joka kymmenes nuori jää ilman paikkaa peruskoulun jälkeen ja joka seitsemäs ilman toisen asteen tutkintoa. Yhteiskuntatakuun hallitusohjelman kirjattuna tavoitteena on, että jokaiselle alle 25-vuotiaalle nuorelle ja alle 30-vuotiaalle vastavalmistuneelle tarjotaan työ, harjoittelu, opiskelu, työ, paja tai kuntoutuspaikka viimeistään 3 kuukauden kuluttua työttömyksi joutumisesta. Samalla kun uusille peruskoulun päättäneille taataan koulutuspaikka, vahvistetaan koulutusta myös niille nuorille, jotka ovat aikaisempina vuosina jääneet ilman koulutusta. Ulkopuolelle putoaminen ja keskeyttämiset ovat johtaneet siihen, että Suomessa on 110 000 alle 30-vuotiasta vailla toisen asteen tutkintoa. Heistä 70 000 on miehiä. Ja tähän me nyt sitten suuntaamme erillisen nuorten aikuisten osaamisohjelman, josta päätettiin jo kehysriihen yhteydessä. Yhteiskuntatakuun toteuttaminen edellyttää myös laajaa yhteistyötä. Meillä ei ole käsissämme vain taloudellinen, vaan sosiaalinen kestävyysvaje, nuorten syrjäytyminen. Nuorisotakuussa on myös kysymys sukupolvien välisestä oikeudenmukaisuudesta. 90-luvun laman suurimmaksi erehdykseksi on usein nimitetty juuri nuorten unohtamista. Historiaa ei pidä toistaa tässäkään suhteessa. Hyvät kuulijat, me 70-luvulla syntyneet olemme jäämässä ikuisesti sukupolveksi, joka ei ole koskaan saanut aikaan mitään suurta. Me emme ole olleet nostamassa Suomea sotavuosien jälkeen jaloilleen,
Me emme ole olleet rakentamassa sosiaaliturvaa, koulutusjärjestelmää, terveydenhuoltoa tai lyhentämässä työviikkoa. Me emme ole nähneet livenä Lasse Virenin kaatumista, laikakoiran yksinäistä ja tuskaista kuolemaa avaruudessa tai Kekkosen valintaa presidentiksi. Emme me ole olleet myöskään todistamassa vanhan valtaamista tai mitään muitakaan pailuja barrikaadeilla. Emmekä ole nähneet heppojen vaihtumista pelloilla traktoreiksi tai televisioiden nousua torppaan kuin torppaa. Mutta on silti turha kuvitella, että maailma olisi jo valmis. Kyllä meilläkin on kova tahto ja halu rakentaa sittenkin jotain suurta, josta tulevatkin sukupolvet voivat olla ylpeitä. Se on reilumpaa ja oikeudenmukaisempaa Suomea. Ihmisten tarpeet ja toiveet on otettava politiikassa vakavasti. Emme saa uskoa tänäkään päivänä vaihtoehdottomuuteen ja osattomuuteen, vaan enemmänkin muutoksen mahdollisuuteen ja maailman parantamiseen. Kyllä isänmaata pitää kehittää sopimalla, ei repimällä. Suomi tarvitsee vuosikymmeniä kantanutta sosiaalidemokratiaa ja todellisia tekoja työn ja oikeudenmukaisuuden puolesta nyt tässä ajassa enemmän kuin koskaan. Satakuntalaisena kunnallispoliitikkona, kansanedustajana ja ministerinä minulta kysytään usein, saadaanko me poliitikot, eli käytännössä omat kollegani, mitään todella täällä Satakunnassa aikaan. Vastaan meidän kaikkien kolmen vasemmistolaisen kansanedustajan puolesta ja teen sen mielelläni. Nimittäin hallitus ei todellakaan tällä kaudella ole unohtanut satakuntalaisia. Kuuden hyvin erilaisen puolueen hallitus, jota koossa pitävä liima on vastuunkanto ja välittäminen, on osoittanut käytännössä, että Satakunnastakin välitetään. Ensimmäisen kymmenen kuukauden aikana, toisin kuin siis koskaan aikaisemmin viime hallituskaudella, hallitus on ollut tekemässä maakuntaan todella monia positiivisia kädenojennuksia. Yksistään liikenneinvestointien yhteisarvo on 120 miljoonaa euroa, eli valtatie 8 perusparantaminen Turusta Poriin ja Rauman meriväylän syventäminen. Vaalipiiriuudistuksessa SDP oli se, joka piti kynnyskysymyksenä Satakunnan vaalipiirin säilymistä. Ja näin kävi. Vaalipiiri säilyi. Kahdesta maakunnan varuskunnasta kumpikin säilyi, vaikka toisin kävi monessa muussa maakunnassa. Ammattikorkeakoulun aloituspaikkoja vähennettäessä Kankaanpään taideopetus säilyi. Eli voi sanoa, että monella tavalla me olemme valvoneet satakuntalaisten etua ja myöskin olemme pitäneet huolta siitä, että hallitus antaa välittämistä myös tänne Satakunnan suuntaan. Toiseksi myös ministerinä olen yrittänyt saada aikaan sellaisia päätöksiä, jotka kantavat suomalaisten ja satakuntalaisten hyväksi. Olemme tehneet hyvin merkittäviä päätöksiä niin asumis- kuin viestintäasioissakin, ja julkisuudessakin laajaa huomiota on saanut Ylen rahoituksen kuntoon laittaminen ja postipalveluiden saatavuuden varmistaminen. Kaikilta osin siis voi sanoa, hyvät kuulijat, että me olemme ja tulemme saamaan vielä paljon aikaan tällä hallituskaudella. Ja on hyvä muistuttaa, että kaikki ei jää vain siihen, vaan myös syksyllä tullaan käymään kunnallisvaalit. Kuntavaaleissa SDP on jälleen paljon vartijana, sillä meille tärkeät arvot, työoikeudenmukaisuus ja kohtuullisuus näkyvät arjen asioiden kautta. Veronmaksajien etua ei palvele seurauksista piittaamaton ideologinen ulkoistaminen, vaan niin julkisesti kuin muillakin tavoin tuotetun palvelun tulee olla avoimesti vertailtavissa toiminnallisuuden, laadun ja hinnan suhteen. Julkisten palveluiden kehittäminen
ei ole vanhanaikaista, vaan se on reiluutta, kohtuutta ja vastuunkantoa. Tulevissa kunnallisvaaleissa puhutaan palveluiden laadusta, saatavuudesta, mutta myös niiden hinnasta ja järjestämistavoista. Eli ääni jälleen ratkaisee. Hyvät kuulijat, toivotan teille kaikille iloista työväen vappua.